Morjesta! Tämän kertaisessa jaksossa tutustutaan meikäläisen uuteen metäisyyskivääriin. Ja tämän esittelyn jälkeen sitten lähdetään tuonne ampumaaraan puolelle kokeilemaan, että minkälaista kasaa me saadaan tällä sitten ammuttua. Tämä jakso on toteutettu yhteistyössä Juurtin kanssa. Juurt on metäisyystarvikkeiden ja aseiden maahantuoja Suomessa. Ase.fi-sivustolta löytyy heidän tuotteita ja heidän jälleenmyyjät, niin kannattaa käydä tsekkaamassa ase.fi-sivusto. Linkki löytyy tuosta alapuolelta kuvauksesta. Jees, eli aseeksi meikäläisellä valikoitu tämmönen Pergara Premier Pro HMR 6.5 Creedmoor. Itessään Pergara on oikeastaan tunnettu näistä piippuistaan, eli tekee laadukkaita ja tarkkoja piippuja. Itessään tämä muu materiaali tässä, mitä on, niin ymmärtääkseni on aika lailla tehty tuolla USA:n puolella tähän aseeseen. Itessään ylipäätään tämmöinen ulkonäkö tuossa aseessa on erittäin tuommoinen tyylikkään näköinen, tyylikäs tuommoinen taktisen harmaa pinnoiteloutu aseeseen. Pittuutta aseella löytyy 110 senttiä. Piippu on 24 tuumin piippu, eli 61 senttimetriä. Painoa sitten ilman näitä lisähärpäkkeitä, kiikareja ja muuta, niin on sitten 4,7 kiloa. Sitten jos lähdetään täältä ihan tukista liikkeelle. Tukki on tosiaan säädettävissä ampujan mukaan. Eli täällä perällä tosiaan löytyy tämä itse vaimenin osa tukista. Ja jonka jälkeen tulee kolme tämmöistä muoviossa. Ja jokainen muoviosa on mahdollista irrottaa sen tarpeen mukaan, mikä sen ampujalla on hyvä, että se tukin pituus sattuu sopivaksi. Seuraavana täällä on sitten tuo poskipakan säätö. Eli tätä on mahdollista ihan ruuilla pyöräyttää ja nostaa sitten ylöspäin. Eli hyvin kätevä ja erittäin tämmöinen tukeva, kun sitä ruuilla pyöräyttää kiinni, niin se ei kyllä itsekseen sillä irtoa. Sitten seuraavana lukoon puolelle, jos mennään, niin lukko itseessä erittäin tämmönen mukavan tuntone, hyvinkin kitkaton, ruostumattomasta teräksestä valmistettua. Nuppina on tämmönen taksinen musta kohtuu iso nuppi. Laukkaisupuolen systeemiksi tähän on valittu triggertekin tekniikkaa ja tässä on oikeastaan erittäin kätevä muihin niin kuin malleihin nähen, vaikka tuohon normaali HMR 14 verrattuna, niin tästä pystyy tosiaan ihan täältä pyöräyttämään laukaisun herkkyyttä, eli ei tarvitse erikseen luoda laukaisulaitteita sitten irrottamaan, eli erittäin kätevä säättää tuota kautta. Sitten itsessään lippaaseen, jos mennään. Lippaana on tosiaan käytetty AICS:n lipaasta, joka muun muassa on tässä ihan armeija käytössä. Taktinen lipaas kyseessä. Polymerilipaas erittäin kevyt käyttää. Piippu tosiaan oli se 24 tuuman piippu. Ruostumatonta terästä. Ja lisäksi sitten tähän on luotu Keracoat-pinnoite, joka sitten käytännössä auttaa tätä piippua kestämään paremmin sekä suojaa tuolta korroosiolta. Vaimennin kierre tosiaan on tehty asseeseen ihan tehtaalla valmiiksi. Vaimennin kierre on 5×8×24. Eilettä tosiaan tuli radalaisten käyttöön tehty no kohdistuslaukkaukset ja sehän ihan hyvin näytti jo eilettään sattuva ja tarpeen mukaan sitten vielä kohistellaan, jos siltä sitten näyttää, mutta lähdetään seuraavaksi tuonne ampumaradalle katsomaan, että minkälaista kuvia me tällä asseella saadaan aikaiseksi.
No niin, nyt ollaan saavuttu tänne itse ampumaan paikalle ja taulut tuossa kerkesi viritellä paikalle ja asetta tässä mallalla oli jo suurin piirtein sopivalle kohdalle. Tuuli näkyy olevan tuommoinen jonkin verran pyörivä, mutta ei hirveän kovaa onneksi tällä hetkellä, että ei pitäisi häiritä tää homma juurikkaan. Ei siinä, ruvetaanhan seuraavaksi ampumaan ja katsotaan miten se rupeaa onnistumaan. Ihan varovasti vasen ylävoitto laukkas. Tuli tuosta. Ihan himpun verran menee yli tuosta tällä hetkellä. Saattaa olla vähän, että pitääkö ihan pikkusen laskea. Tuulee sen verran kovaa, että ei vielä kärsi ampua. Nyt tulee suoraan vastatuuli tuolta itse taululta päin, tulee suoraan tähän kohti. Otetaan heti kun tyyntyy, niin ammuttaa. Se puuskatuuli ja sopiva sauma ehtii tuohon. Aika lailla näyttää tätä kaikki ihan pikkusen ylivoittolaukkaksi oli tuosta kasaasta. Jonkin verran toki voi häiritä tuo tuuliolosuhe, mutta ei siinä hirveätä merkitystä tuohon sopivan kohtaan, kun yrittää löytää vaan mihin ampuu, niin loppu on sitten tukin perällä oli sitä kiinni. Käy vähän tuolla paikan päällä katsomassa taululla, että miltä se osumakohdat näyttää. Joo, se vähän sen näkyy, että on tänne vasemmalle tullut nuo osumapisteet. Tässä on yksi on tuossa ihan valakosella ja kaksi on sitten tuossa kasissa. Kaksi kasia ja yksi ysi. Ysi on tuossa. Sinänsä eilis se ammuttan kun kahtoo, niin eilit oli kaikki tuossa oikealla puolella. Tuossa kympi rajaa pinnassa. Että sinänsä ei oikein. Tämä ei sinänsä selitä sitä, että miten se eilit on oikea vuottunut ja tänään on enemmän tuossa vasen vuottunut. Vois mennä ehkä tuulen piikki. Pikkiin kuitenkin. Mutta lähet tähän itse ampumaan paikalle vielä ja tummalla siellä vähän lisää. No niin, ammunta on saatu nyt suoritettua. Itessä kivääri tuntuu oman kätte oikeeni mukavalle. Rekkyyli on tässä 6,5 erittäin vähäinen, niin ei ainakaan siitä voisi sanoa, että potkasisi tämä ase juuri ollenkaan. Erittäin kevyt amppu siinä mielessä. Itse minä tykkään varsinkin tuosta trigger-tekistä, että sitä pystyy säätämään helpolla. Ja mulla tämä onkin tuo liipasi säätty niin herkimmälle kuin se menee. Minä itse tykkään siitä, että laakosu lähtee siitä tosi herkästi, kun sitä rupeaa painamaan, että sitä ei tarvitse ollenkaan puristaa. Itse tykkään kyllä tuosta.
laittakaa tykkäystä videolle, ja jos tykkäätte näistä aseaiheisista videoista, niin ehdottomasti peukkua pystyy, ja laittakaahan kommenttikenttä, mitä mieltä te olitte tästä videosta. Katsotaan, mitä seuraavassa jaksossa sitten seuraavakin touhuttaa. Se on moro!